Korkaan luokka ja C-finaali. Näin sitten puhut päällä ja sitten mennään. Merkiömäki Lindström tulee hyvin ja Juuso tulee eli Peltokangas, Valdu Reisa luottaa niitä kakkopaikan ja pyörähtää. Sitten mennään kaiteeseen. Lindström löytääkö sitä reijää? Kyllä löytää. Onnistuu Puikkelehtimaan sieltä pyörivän Reisalun takaa ja näin Lindström ottaa kolmospaikan Karhapää neljänneksi Valinen viidennelle sijalle. Pääseekö Reisalu siitä vielä sitten matkaan? Toivotaan nyt näin tuossa todella pahasta paikasta tuolta nyt tuo virolaisalta. Kyllä sieltä Valdu Reisalu onneksi pääsee matkaan. Se oli tosi pahassa paikassa tuossa tuo auto. Ari Perkkis Perkiömäki on ykköspaikalla ja Perkiömäellä on nyt sitten todella rajuutti tekeminen. Kova työ on Perkiömäellä. Perkkishän on SM-sarjassa tällä hetkellä tuossa 3. paikalla. Taistelee jopa kultamitalista, mutta nyt on Perkkisellä sitten on todella pitkä matka vielä tuonne podiumille ja ajellaan tässä vaiheessa. Mutta ollaan C-finaalissa ykköspaikalla. Näin tosiaan kun näitä mitaleja alettiin tuossa miettimään ja jakamaan, niin kyllä Ari Perkiömäellä on nyt sitten kova paikka. Nyt ollaan C-finaalissa. Siellä pitäisi saada B-finaalia onnistua itsellä ja A-finaaliin. Suomen mestaruuksista. Muille sitten näillä mitaliisijoille on Perkiömäellä hyvätkin mahdollisuudet. Tänään pitää vielä tästä onnistua. Mutta niin kuin sanottu tuossa aiemmin päivällä ja tästä päivän mittaan, ei näistä pisteitä. Kakkospaikalla ja kolmospaikalla on parisenkymmentä metriä Peltokankaaseen ja tuo yksi sija pitäisi poimia, josta sitten nousi ja paikka olisi ja näinkö sitten Valdu Reisalu joutuu heittämään sitten pyyhkeen kehään ja näin on Reisalun ajot täältä päivältä ajettu. Radan omistaja Virosta joutuu sitten jäämään tuonne kolmos-nelospisteen tuntumaan. Peltokangas vetää leveäksi ja sitten iskee Kaalikolle, nousee kakkospaikalle. Näin siinä sitten käy. Eli Peltokangas pieni herpaantuminen ja saman tien iskee Lindström ja ottaa tuon Kuprustelee hieman seuraavasta eli Kalle Lindströmistä. Ja kolmospaikalla on tosiaan Karhapää, kun Eemeli Peltokangas kävi tuon lisälenkin, joten on mielenkiintoista seurattavaa sitten, miten riittää Eemelin vauhti. Joutuu Kaalikalle vielä tuonne lisälenkille. Perkiömäki käy sen nappamassa säästävaiheessa pois, eli Perkiömäki ajaa lisälenkin. Ja yksi kierros on Perkiöllä matkaa ruutulipulle ja matkaa tuonne B-finaalipaikalle. Ja näin sitten Karhapää paikalle. Eemelillä kiinni, nyt täytyy ajaa sitten Kaalikalle ja takaa tuolissaan. Paikalla, vaikka Peltokangas
Peltokangas tekee kaikkeensa ja pistää todella hyvin hanttiin. Mutta nähtäväksi jää. Kyllä siinä liian pitkä matka taitaa olla. Perkiömäen viimeiset mutkat kieli keskellä tulta ja Kaalikalle vetää leveäksi. Kalle Lindström vetää leveäksi, tulla arvoinen ruutulippua Perkiömäki. Näin Lindström painelee lisälenkille ja näinkö se tietää sitä, että Eemeli Peltokangas nousee sittenkin tuohon seuraavaan finaaliin. Kyllä näin käy. Kaalikalle Lindström viimeiset mutkissa ajautuu leveäksi ja Eemeli Peltokangas näkee tilanteensa tuukoistaen ja näin Peltokangas nousee tuonne B-finaaliin. Siinä oli Lindström viimeisessä mutkassa tuli tuollainen pieni lipsahdus ja näin sitten Peltokangas päästelee maalin jälkeen sitten penkkoille ja jää sinne. Näin.